어머. Se vittu. Aha, en vittu homo kyrpä tapoin. Se voi tässä pärde. Yes. En puolusta idiootti, no niin hieno. Ei herrane aina. Joo, saatana sama kuin tappaa. Terve! En kuole. Ahaa. Terve! Moi. Hei. Terve! Vittu kun myllyni on märkä, koska minulla on vain pyyhe päällä, niin koska kävin suihkussa ja saunassa ja niin vittu. Muistakaa se. Minullakin on vain pyyhe päällä. Ai, seksikästä. Eiks olekin? Mulla on koko setti. Niinhän on, kiva tyyppi. 007, sulla on James Bond seuraava. Oh nei. Pirkka-Pekka Aunaa, hänellä on. Jou jou. Et voi jättää tonne. Mitäs käy syömässä? No, minä tuun, mä tuun. Mä ai että. Nyt venisin kyllä komealla kaarella. Ainakin 15 metriä. Jotain sitä luokkaa. Ne perus. Tuntui niin hyvä. Kummassa te ootte? Bunai. Perslampi vai WC-klaani? WC-klaani. Sinne meni Ollin teleportti. En tiedä, miksi mä pelaan tätä peliä. Koska se on tosi kiva. Totta. Varsinkin kun tiimimme on paska. Aalen! Mä niin tykkään tästä. Eikö Artti Ukrinia vain tarkoittaa? Niin. Onko se puolus? Se on laita hyökkäin. Tuo on hyvä alivoimalla puolustuksessa. Ei kun ylivoimalla siis. Niin no, tää nyt periaatteessa voisi sanoa puolustajaksi. Kuitenkin viivalla pelaa. Ei siellä ois muksi pukeutunut spy. Antti. Ei se oo täällä. Idiootti liikkuu. Pikkasen meikä teki iso jätkä. Tää on niinkö... Vedin kaikki asetukset tappiin, niin täällä on miehen kokoiset jalat jo pelkästään. Tuu Antti, saatanaa! Ei se oo täällä. Ei, mä sille puhu, kun se on yks toinen Antti, joka tappoi. Miks se Antti on täällä? Kyllähän se tuli äsken tänne. On siellä senkri tuolla nurkassa. Ei voi mennä näin huonosti. Okei, eeppinen taktiikka, mennään täältä sitten, kun sä oot sen ympäri. No niin, mä oon täällä kyykkä paskattu myöhemmin tänne. Hei! Ai. Saapas sujuu. Ahahaa, nyt sitä vituutta. Ei sen nyt. Vakava peli. Vakavaa TF2 spedeillä. Ei voi olla vakavaa. Jos meni yhä samaan aikaan. No nyt mulla ois Uber Charge. Mennäänkö nörkeillä? Tos on tosi. Mulla on nimittäin ammuksia. Mistä pistää? Eh. Oli aika
Skypein. Kato, meikä snaippasi sen. Olen miten vaan? Käsi! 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 Ei näytä tulle Breivikille mitään. Ai siinä on homodemo. Breivik. Mitä vielä? Eiks siis meri? Kyllä mä osaan laittaa. Hyvä Joni. Joni Rage. Ai! Ai jaa, mä hiilasin.